tehtiin sulle viime yönä laaja unipolografia. Joo. Me havaitaan, että kyllähän se sun yö oli aika katkonaista, erityisesti siinä alkuyöstä. Niin sä oot ollut semmoinen 20% ajasta semmoisessa koiranunessa. Sä olit valveilla tosta uniajasta melkein 1,5 tuntia. Et suhteellisen paljon. Mikä oli sitten tässä tutkimuksessa ehkä se niin kuin kaikkein tärkein löydös, oli se, että me löydettiin, että sulla on itse asiassa uniapnea. Okei. Mitä se tarkoittaa? Sehän tarkoittaa sitä, että meillä yön aikana tulee hengityskatkoksia tai hengityksen vaimentumia. Eli se, että normaalisti meillä virtaa sieltä ilmavirta ylähengitysteiden kautta keuhkoihin, mutta sulla useimmiten se on joku mekaaninen este, joka sit estää, ettei se ilma pääse samalla tavalla kulkemaan sinne keuhkoihin asti. Voi olla esimerkiksi se, että meidän kielen kanta menee sinne nieluun sillä tapaa, että kun normaalisti hengitys ilmavirta menisi sinne keuhkoihin asti, niin se kielen kanta blokkaa sitä, ettei se ilma pääse normaalisti menee sinne. Onko toi vaarallista? No, me katsotaan aina sitä niin kuin uniapnean vaikeusastetta. Jos meillä on niin kuin yksittäisiä 0-5 tämmöistä tapahtumaa tunnissa, niin silloin me todetaan, että se on vielä normaali. Eli ei tarvitse olla mitenkään huolissaan. No, lievä on sitten 5-15, keskivaikea puhutaan 15-30 ja vaikea-asteinen siellä yli 30. Ja. Missä mä oon? Sulla se luku koko yön osalta oli 27. Okei. Okay. Kuitenkin puhutaan, että se on ollut siellä niin kuin keskivaikean yläpäässä. Kyllä. Sitten vielä sulla esiintyy selinasennossa niinkin paljon hengityskatkoksia kuin noin 83 kertaa tunnissa. No, toi oli niin kuin yksi asia, mikä siellä havaittiin. Joo. Ja me löydettiin siellä vähän vielä jotain muutakin. Okei. Siellä on niitä hengityksestä aiheutuvia havahtumia ja sitten siellä on myös raajaliikkeistä tulevia havahtumia. Okei. Eli sä oot pikkasen potkinut yön aikana sun jaloilla. Siellä voi olla vähän semmoista niin sanottua overlappia, eli että se uniapneakin aiheuttaa osan niistä raajaliikkeistä. Eli sun kroppa vähän niin kuin yrittää havahduttaa sun, että hei, nyt sun happitasot laskee ja nyt pitää havahtua. Näin alkuvaiheessa, kun siinä on niin selkeästi se uniapnea, niin me lähdetään hoitaa sitä uniapneaa eteenpäin. Vaikuttaako toi niin kuin yöllinen niin kuin happivaje, niin vaikuttaako se sitten niin kuin myös päivisin muhun? Koska mulla on semmoinen olo ainakin viime aikoina ollut, että niin kuin päivisin mun saattaa tulla sellaisia, että mä niin kuin hengästyn hirveän helposti, vaikka mä en ole tehnyt yhtään mitään. Jos ajattelee sitä, että siellä on uniapnea, jos tapahtuu säännöllisesti niitä hengityskatkoksia, niin onhan se iso tekijä heikentämässä unenlaatua ja toisaalta myös aiheuttamassa siellä sitä väsymystä ja päiväaikaisia oireita. Jos me katsotaan vaikka niin uniapneankin, mitä kaikkea se voi aiheuttaa, niin se voi vaikuttaa siellä meidän verensokereihin, kolesteroleihin, verenpaineeseen, sydänverisuonisairauksiin. Kyllä. Eli siinä mielessä fantastista, että nyt saatiin katsottua ja saatiin selville. Eli jotain pitää tehdä. Me funtsitaan, että lähdettäisikö me sun kanssa nyt siihen CPAP-hoitoon. Varataan hei sulle aika seuraavaksi, eli pääset vielä meidän uniapnea hoitajalle. Joo. Käydään muutamia juttuja sit siinä vielä yhteydessä läpi, että tulee tutuksi, että miten sitä laitetta ja maskia oikein käytetään. Okei. Okay. Laitehan tekee sen, että se puhaltaa huoneilmaa maskin kautta sun hengitysteihin. Mä laitoin tähän valmiiksi maskeja, mitä mä ajattelin, mitkä voisi toimia. Eli maskejahan löytyy niin, että niitä on sierainmaskeja, nenämaskeja ja kokokasvumaskeja. Yritetään etsiä mahdollisimman miellyttävä, minkä kanssa voisit ajatella edes nukkuvasi. Okei. Okay. Joo, siis tää oli hyvä kanssa, mutta nämä kaksi on parempi kuin se yksi, joka, mikä tuli. Joka vuotta. Joo. Eli tässä on sulle tosiaan nämä kaksi maskia, sekä toi sieraan maski että kokokasvun maski. Tehdään sille, että noin kuukauden päästä olisi mulla sekä lääkärille sit kontrolli. Kiitos. Täällä meni. Kiitos. Muutama viikko on kulunut siitä, kun mä sain tuon laitteen, niin mulla on ollut pikkusen haasteita, mutta mä juttelen niistä Evertin kanssa. Mä oon nyt muutaman viikon yrittänyt nukkua tuolla CPAP-laitteella, mutta aika haastavaa se, kun mä jotenkin jään keskittymään siihen vastukseen, kun mä hengitän sisään ja ulos. Ja sitten tietysti kun on maski päässä, niin se tuntuu vähän oudolta ja vieralta. Niin se on aika hankala saada niinku unta. Mä oon kerran nukahtanut sohvalle sen kanssa, mutta nyt se, että mä saisin unta, niin se on vähän haastavaa. Se on kuitenkin ihan normaalia. Jos katsotaan, niin noin 60% tottuu siihen heti.
ja noin 40% me tarvitaan enemmän siinä työstöä. Ja osalla on saattanut mennä jopa puolikin vuotta. Sulle voisi olla hyvä testata myös niitä uniapneakiskoja. Joo. Ihan senkin takia, että sulla on liikkuva, monipuolinen työ. No mä oon esimerkiksi nyt kevään reissamassa sekä Afrikkaan että Intiaan. Että en mä sit tuota laitetta voi ottaa mukaan. Niin. Tällöin nappaat just ne uniapneakiskot mukaan ja kyllä. Me saatais sillä sun unenlaatuun vielä entisestään parannettua. Ja okei, mistä mä saan ne? Varataan vielä erikoishammaslääkärille aika, joka saa katsottua sun hampaiston, saadaan laitettua sulle uniapneakisko, jolla me saadaan tuotua sitä alaleukaa vielä eteenpäin ja sitä kautta tuotua enemmän ilmatilaa ja parannettua sitä uniapneaa. Ja yksi mitä sä voit testaa on, että käytät ja kuljet sen maskin kanssa, eli pelkän maskin kanssa. Siis maski päähän vai? Kyllä, mutta siis pelkästään kotona. Eli treenaat sitä, että miltä se oikein tuntuu, kun se maski on siinä sun kasvoilla. Ja et tottuisi siihen, että miltä se tuntuu myös silloin yöaikaan. Niin vähän tottuu siihen. Niin kuin. Just näin. Koska kyllä joo. Se on aika ahdistavaa, jos ajattelee, että joku asia tulee kasvoille kyllä. Ja peittää siinä. Niin miten saataisiin niin sitä ahdistusta ja sitä tunnetta poistamaan? No toivotaan, että se menee jopa siihen, että mä dikkaan sit niin paljon, että mä vedän Darth Vaderina tuolla. Niin kuin. Näin, mutta kannattaa tehdä vaan kotona sitä. Okay. Muutama vähän creepy. Kiitos paljon. Hei, kiitos. En tiedä oikein mistä aloittaa, kun oli niin paljon sulateltavaa, että mulla on niin kuin levoton keho, sitten levoton mieli, mulla on niin kuin aivotoiminnan yliaktiivisuutta, sitten mulla on lähes vaikeasteinen uniapnea, että tosi paljon asioita, mitkä pitää hoitaa. Mutta luojan kiitos, mä oon näin hyvissä käsissä ja Markku ja Evert on sellaisia tyyppejä, että kertoo suoraan, tilanne on tämä, mutta me tiedetään mitä me tehdään, hoito on tämä ja pian saat taas täydessä kunnossa. Eli sen suhteen ei mitään huolta.